Hei! Tiesitkö, että yliopistojen valintakokeet uudistuivat kansallisesti vuonna 2025? Tässä videossa kerron sinulle tärkeimmät asiat uudesta valintakoe F:stä, joka on kauppatieteiden, taloustieteiden, tietojärjestelmätieteiden sekä ympäristö- ja elintarviketalouden yhteinen valintakoe. Valintakoe F on sähköinen koe, joka tehdään omalla tietokoneella valitsemallasi koepaikkakunnalla. Suoritusaika on 3 tuntia ja koe koostuu monivalintakysymyksistä. Mutta varo! Vaikka kysymykset ovat monivalintoja, arvaamalla ei pärjää. Koe on vaativa ja hakijoita paljon. Kauppatieteelliset alat ovat yksiä kilpailuimpia aloja yhteishaussa. Mitä kokeessa sitten kysytään? Koe sisältää yhteiskuntaoppia ja matematiikkaa. Aiemmin koe sisälsi myös historiaa, mutta se on poistunut uudistuksen myötä. Yhteiskuntaopissa korostuu talouden perusteet, kuten bruttokansantuote, kysyntä ja tarjonta sekä verotus. Matematiikassa taas korostuvat tilastot, todennäköisyyslaskenta ja graafinen analyysi. Erityisesti vaikeimmat tilastolliset tehtävät kannattaa harjoitella huolella. Kokeissa on myös aineistokysymyksiä, joissa pitää osata soveltaa tietoja ja taitoja, jotka liittyvät edellä mainittuihin aiheisiin. Mitä tarvitset mukaan kokeeseen? Ota mukaan oma läppäri, laturi, henkilöllisyystodistus ja koejärjestelmän QR-koodi. Halutessasi voit ottaa myös kynän, eväät, langallisen hiiren, näppäimistön, lääkkeitä ja korvatulpan. Muista! Paikalle pitää tulla ajoissa, koska myöhästyneitä ei oteta enää sisään. Tsemppiä valintakokeeseen, sinä pystyt siihen!